Taro! Cole! En voi uskoa! Wow! Oot lukenut musta. Paras ystäväni on suuri ninjafani. Hän leikkasi kerran hiuksensa kuin Zane. Ei kai sentään. Valitettavasti. Mutta hän ei sanonut, että sinusta tulee kivihirviö. Niin, joo, se on uusi juttu. Luulin, että me ikinä näkisi sinua. Löysittekö jo kaikki Sä oot matkustanut paljon enemmän kuin mä. Missä me ollaan? En tiedä. Kysytään joltakin. Toivottavasti tää ei oo vessajono. Anteeksi, mikä tämä paikka on? Joo, hallinto on aika mutkikas paikka. Tämä on kortteli AA, alakortteli 99 TV. Olen Lordi Raz Wildnessin valtakunnasta. Keisari odottaa minua. Jos te aiheutatte myöhästymiseni, olen varma, ettei hän tule ilahtumaan. Olkaa hyvä. Keisari Livo, kiitos, että sain tavata teidät. Minulla on aina aikaa. Käärmeen kanssa. Mikään ei ole vahvempaa. Miten sä tiedät loikäärmeistä? Aiemmin halusit vaan metsästää niitä kynsien riveissä. Moni asia on muuttunut siitä, kun viimeksi näimme jalkalamppu. Voit kutsua mua Ereniksi. Pam, pa, pam, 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 pa, pam, pa, pa, pam. Kai, voisitko sinä... Totta kai. Wildfire, tää on salaperäinen tehtävä, eli sävel menis enemmänkin... Miten hyvin tunnet ninjoja, mut me ei luovuteta. Keisarinna, ette halua tehdä tätä! Jos käytätte edelleen asetta, Mergequakeen teho kasvaa liikaa. Silloin syntyy pysäyttämätön Mergequake-myrsky, joka tuhoaa koko maailman. Valheita! Haluatte vain voimani itsellenne, mutta minä tuhoan teidät ninjat